Katsotaan, tuleeks tosta mittääkö. Näyttävästi toi mikrofoni paritus ei toimi. Joo, tuli tänne Jamtien Boathouseen, joka on kertaista. Ei näe yhtään mikä tapahtuu. Mut katsotaan mitä siitä tulee sitten. Toivottavasti se nyt onnistuu. Jos ei onnistu, niin sitten tätä uudemman kerran jossain muualla. En tiedä mikä tuohon tuli, että koetin sitä uudelleen parittaa, mutta ei se vaan suostu. Taas tohon, niin saa sitten ruuastakin sen kuvan. Joo, kahvi on perinteinen tommonen. Katsotaan lopussa sit se hinta. Joo, tää on ihan, jos näkyy nuo rantatuolit, niin mitä ne mainosti tossa 60 metriä eikö rannasta. Mut Crocsit meni vaihtoon. Ei tullut kun sellainen peukalon kokoinen rakkula tonne käveli. Se pari kilometriä. Tuli kokoa liian pieni. Ei se mitään. Tilasin uuden. Joo, tää on tämmönen amerikkalainen aamupala. Kaksi pekonia, kaksi voileipää. Pekonihan on aina hyvä. Mut juu. Joku kyseli silloin kommenteissa, että onko satanut paljon. Oli hyvä, kun vastasin siihen silloin, niin ei siinä mennyt varmaan joku 10 minuuttia. Niin se alkoi sataa heti niin kuin kaatamalla. Ei sen paljon kauemmin tarvinnut odottaa. Voi kyllä sanoa, että kahvi on silleen kupissa riittävästi. No joo, kahvi ei ole silleen perinteisesti ei ole hyvää. Joo, lämmintä on tietenkin 30 astetta. Tuulista. Mut joo, se että tossa vesisadetta on ollut. Eilen just sato taas. Lähdin töistä, niin olisi alkanut sataa. Ja se on semmoista ajoittaista. Että 5 minuuttia sataa ja sitten yhtäkkiä ei saada enää.
mut ei se mitään. Sateenvarjoa on katellut. Siinä nyt on ollut ihan prio ykkönen. Siratsa silisuus. Tarvitaan kokeilla. Mut juu, ne kroksit meni vaihtoon. Nyt niitä mä en pysty käyttämään. Ajattelin, että jos ne siitä venyis, niin pystyisit käyttämään. Eipä ne venynyt. Mikähän tähän nyt tuli? Tuo vastaanotin jää vilkuttaa. Tuolla toi paritusnappi. Joo. Katsotaan, jos saataisiin nyt tosta vielä toimia. Yritin tossa 70 minuuttia, niin... Ei se niinku suostu. Tohonkaan ei tuu kaikki täysille. Mulla on toinen tommonen lähetin, niin tarvii kokeilla sillä, että onko se lähettimessä vikaa vai vastaanottimessa. Oikein on niin tunnoton. Tuonne neulan paikka tuolla vaan. No, sammutetaan me. Eli kestää tossa. Töissä virtaisee vielä. Mut juu, mukavasti koko ajan tullut seuraajia lisää. Sehän on ihan kiva. Mutta... Iso, ihan kiitokset vaan. Toivottavasti toi nyt ääni toimii. Ei tarvitsisi hirveästi mua katsotaan editorilla, että saa sen äänen kuulumaan. Muistaakseni laitoin vielä asetuksista. Katsotaan. Joo, taisi jo. Tai ei tässä pääse sen asetuksiin samaan aikaan. Muistaakseni laitoin sinne. Tämähän on juu se amerikkalainen pilloo ja onko se nyt marmelaadia. Kerran on kokeillut ja ei ollut muu juu. Aina voi kokeilla. Juu, ei tässä se muuta. Ihan niin Elvis täällä oli, taisi olla joku, oliko se joka lauantai tai joka toinen lauantai. Et. No käännetään sitä kameraa. Tämmönen isompi ravintola tässä. Nyt on hotelli jo tossa yläkerrassa. Mä tulin. Jomtienille ekaan kerran, niin... Tästä mä katsoin huonetta, mutta... Nyt se jotenkin antoi semmosen kuvaa vaan mulle, ei varmaan kovin hyvää, mutta... Tää on toi Google-arvostelu, tai ainakin ihan hyvä ollut. Et ei saisi tuomita kirjaa avaamatta kansia, tai miten se oli. Niin,
tää oli nyt se paljon hehkutettu aamupala, niinku tossa yöllä keskustelin vielä kaverin kanssa. Et kai se olisi aika tehtävä jo. Joka videolla on vähän siitä puhunut, mutta koskaan sanoa aikaiseksi. Ja se on vaan niin helppoa ollut tuohon itse kotona tehdä se aamupala ja sitten lähteä liikenteeseen siitä. Saattaa olla kyllä lämmin syödä tässä ihan päiväaikaa. Sitten oli tuosta kamera-ongelmasta, että se on ylikuumainen. Niin. Tiputin sieltä vähän asetuksiin. Niin, katsotaan minkälaista siitä kuvasta tulee nyt. En ole koeajanut. Sen näkee aina seuraavalla videolla, että miten se toimii. Mutta katsotaan. Semmonen ikävä puoli tuossa autossa, ettei kovinkaan pitkään tarvii kävellä, niin pelkästään kävellä. Nyt se ylikuuminen. Joo, ei ollut kovin järin loistava. Olisi pitänyt ottaa jotain taimaalaista pattai vai mitä niitä on. Tässä on jo varmaan heidän parkkipaikkaa olevina. Mutta ei kumminkaan. Tarvii laittaa se linkkini. Mutta vastas sentään Facebookissa kysymyksiä ja puhuvat hyvää englantia. Semmonen positiivinen puoli. En kysynyt saa kuvata, mutta ei sanonut mitään, kun ruokaa toi tossa, että ei saisi kuvata. Taitaa olla helpompaa, ettei aina kysele. Helpompaa varmaan, että lopettaa sitten aina, kun joku tulee sanomaan. Mutta täällähän on se, että julkisilla paikoilla saa kuvata. Et olihan tuossa justi ollut, olisiko ollut 2 päivää sitten, vähän tapahtumaa eteläkorealaisen ja tamalaisen miehen kanssa. Korealainen halusi kuvata ja aikku oli sitä mieltä, että ei saa kuvata ja oli paukauttanut sitä pari kertaa sitä korealaista päähän. Mutta siitä on aikamoinen somekeskustelu noussut. Poliisitkin siihen oli tainnut puuttua sitten. Se oli live-striimissä paukauttanut vielä. Mut se on semmoista. Kyllä vähän niin kuin pitää antaa kumminkin sitä omaa rauhaa, ettei kaikki nyt halua mihinkään videolle tulla. Et se on aina. Mut nää on näitä. Sitten oli joku juttu. Mikä se oli? Toi niin.
Kuwaitista ja tuolta tulevia turisteja, kun ne on alkanut ajan moottoripyöräkilpailuja tuolla. Patta ja poliisi on siihen sit puuttunut nyt aika rajulla kädellä. Ihan suoraan sanoneet, että ovat ärsyyntyneet niin paljon siihen. Niin ovat siitä sitten halunneet sitä stoppia siihen. On se ihan mukava tuommoinen tuulevirekki tossa. Että ottaa sitten ton lämmön, ei voi sanoa kuumuuden, koska en ole vieläkään vuotta ollut täällä. Ei kovinkaan aurinkoinen keli, että ei kai sen kummallisempaa. Joo, pitää vaikka vähän pyörittää tuosta tuota kameraa ja laitetaan tohon hetkeksi. Niin. Joku Elvis hulluus täällä ainakin. Nyt semmonen löytyy. Ei kai. Jos haluaa käydä kokeilemaan, niin voi käydä kokeilemaan. En mä nyt suosituksia anna. Mitä nyt niin erikoinen mun mielestä on. Vaan sitä taikkuruokaa pitänyt ottaa. Eikä siinä. Jatketaan silleen ja katsotaan, jos tulee jotain jatkoa. Sillä lähti isut sohi tai... Niin mennään silleen eteenpäin.